tavalla tai toisella paikkaa niin. Vankilasta karkkaa sinne, sano vitu narkkaari. No mä sanon, että tsekkaa äijä kalasarit. No ei oo kyllä tullut biisei, mut eihän siinä. Mä oon syönyt kanaa ja riisei. Joo, eli riisi ja kanaa, biisi ja salaa, laitan hiisi ja palaa. No niin siistiä kamaa, speediä ja mitä vittu onks se alaa? Halaan kertaa, älä nyt ala vertaa. Alien lemmikki, tänne vielä kerkkiisi. Taroti kerrankin live ajoissa. No, en mä tiedä tykättäis poispa hoista. No, se on kyllä varmaa niinkin, et se on kyllä karmaa, mut on silti sneaky. On 26-vuotias.